Lämpimästi tervetuloa Vincit Talksin pariin. Mä olen Noora Tuominen, Vincitin asiakaskokemus- ja markkinointistrategi. Tässä jaksossa puhutaan tämän hetken kuumasta perunasta, eli asiakasdatasta ja sen liiketoimintahyödyistä. Tänään kuullaan, miten eräässä Suomen tunnetuimmista yrityksistä ja kaupan alan edelläkävijöistä hyödynnetään ja kerätään asiakasdataa, ja miten datasta saadaan liiketoiminnan ja kasvun ajuri. Vieraakseni saapuu Keskon Design Competence Lead Annukka Alasko. Annukka on toiminut jo vuosien ajan muun muassa brändien, asiakaskokemuksen ja digitaalisten palvelujen äärellä, aiemmin yrittäjänä ja konsulttina, ja nykyisin hän vetää digitaalista designia läpi koko K-ryhmä. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa Vincit Talksiin, Annukka. Kiitos. Lämpimästi tervetuloa. Sä johdat designia, digitaalista designia läpi K-ryhmän koko Keskolla, niin kerrotko vähän vielä roolista? Digitaalinen design kuulostaa tosi hienolta ja sulla on vahva design-tausta, niin miten, niin kuin, minkälainen tiimi sulla on tai mikä se teidän tontti siellä Keskolla ja K-ryhmällä on? No ensinnäkään me ei tietty haluta kauhean tiukkoja raja-aitoja vetää, että mä aina sanon, että design kuuluu kaikille, että se ei ole semmoinen suojattu nimike niin kuin vaikka lääkäri, että kaikki saa tehdä designia mielellään. Toivonkin, että kaikki tekee designia. Mä ajattelen sen semmoinen asiakaskeskeisenä lähestymistapana. Mutta jos miettii ihan varsinaisesti nimikkeitä, niin meillä on semmoinen reilun 10 hengen design-tiimi Keskolla. Sitten on totta kai niin kuin kaupan konsepteja ja muita tällaisia ihmisiä, jotka suunnittelee siellä, ja he on ihan yhtä lailla designereita. Mutta jos miettii digitaalisia kanavia, niin meitä on semmoinen reilu 10 henkeä sitten konsulttien kanssa, niin semmoinen tuplat, ketä meitä katsoo kaikkia digitaalisia asiakaskanavia, kosketuspisteitä sekä B2B että B2C. Ja meillä on kaikilla Keskon 3 toimialalla päivittäistavara, auto, rauta, on designereita, design-tiimit. Että haetaan sekä sitä substanssiosaamista siellä tietyllä toimialalla, mutta sitten kuitenkin sitä yhtenäistä asiakaskokemusta koko K-ryhmässä. Joo. Kuulostaa siltä, että on organisoiduttu oikean asian äärelle ainakin ja ihanasti ajateltu toi, että design kuuluu kaikille ja halutaan niin kuin levittää sitä, että se ei ole vaan semmoinen yksittäinen osasto, joka sitä tekee, vaan että se ulottuu sinne laajemminkin teillä. Joo, ja se on ollut tosi kiva silleen Keskolla huomata, että itse asiassa asiakaskokemusta sinänsä meillä ei omista siellä kukaan. Design ei omista asiakaskokemusta, vaan se on semmoinen asia, josta aika lailla tasaisesti puhutaan kaikissa eri tiimeissä ja organisaation puolilla. Aika edelläkävijyyttä sanoisin, ihan tosi hyvä. Ja miten sä näet sen, että kun asiakaskokemuksesta nimenomaan ajatellaan monesti, että se pitäisi olla vaikka asiakaskokemusjohtaja yrityksissä. Onko teillä niin kuin jotenkin tämmöistä ajattelua tai näetkö sä, että se olisi tarpeellista vai miten sen saa niin kuin konkreettisesti sinne, että jos se on oikeasti tollain niin kuin hajautettu niin sanotusti ja kaikki tekee sitä yhdessä. Mutta kuka sitä johtaa, kuka sitä orkestroi teillä esimerkiksi? No mä ajattelen, että molemmissa malleissa on puolensa, että ei ole semmoista, että joku malli on oikeampi ja joku on väärempi. Että mun mielestä mä oon nähnyt tosi hyvin toimivia asiakaskokemusjohtajavetoisia organisaatioita. Mutta mä ajattelen, että tämmöinen hajautettu malli, se voi toimia, jos on tosi selkeät yhteiset tavoitteet, mitä kohti mennään. Ja sitten tämä meidän päiväaihe, tämä data tietysti tulee siinä auttaan tosi paljon, että jos meillä on yhteiset tavoitteet ja sitten me tiedetään, että mikä meitä auttaa sinne tavoitteisiin, niin sitten se heti muuttuu helpommaksi. Mutta en sano, että tämä on täydellinen malli. Meillä on siinä tosi paljon vielä tekemistä meilläkin niin kuin kaikissa paikoissa, missä on tosi paljon ihmisiä tekemässä yhdessä töitä. Kyllä, ja paljon dataa. Siis nyt päästään siihen nimenomaan sen päivän pihviin, eli siihen dataan ja asiakasdataan. Ja teette nyt 3 vuotta, tai olette tehnyt 3 vuotena tämmöisen tietotilinpäätöksen, joka oli siis yllätti allekirjoittaneen, kuinka laaja se oikeasti on. Ja siellä on paljon tuotu niin kuin ihan numeerisestikin esiin, kuinka paljon teillä on sitä dataa. Sitähän on siis valtavasti, 3,3 miljoonaa asiakasta tai K+-asiakasta, oliko se näin. Ja monia muitakin lukuja, jotka kertoo siitä, että teidän niin kuin se data pumppu on siellä ihan oikeasti valtava, niin miten se saadaan niin kuin käytäntöön ja siitä puhutaan tänään, mutta erityisesti kiinnostaa se, että miten tähän on päädytty ja miten on päädytty siihen, että se asiakasdatan merkitys on oikeasti ymmärretty ja nostettu sinne johdon agendalle ja miten se kehitys on lähtenyt silloin aikoinaan rakentumaan just sieltä kauppojen
takahuoneiden mapeista olevista asiakasdatapisteistä, niin on päästy tähän pisteeseen. Niin osaatko kertoa siitä, miten on tultu tähän? No, se on pitkä matka ja mä ajattelen silleen, että vaikka meillä on hirveästi dataa ja meillä on jo aika hyvät systeemit, me ollaan vasta sen matkan alussa. Että jos ajattelee just silleen, vaikka nyt mä en ollut 10 vuotta sitten Keskolla ja en muista mikä oli se aika, kun oli data vielä kauppojen mapeissa, mutta se aika ei ole ihan hirveän kauan aikaa sitten. Se niin kuin mieletön määrä niitä vaikka kuittirivejä, mitä kaupoissa syntyy joka päivä, niin miten me saadaan se siihen meidän isoon pumppuun, joka sitä pureksii sitä dataa ja tekee sen vielä mielellään automaattisesti. Niin totta kai se on alkanut silloin aikanaan siitä, että on alkanut tulemaan mahdollisuuksia käsitellä sitä dataa. Se on noussut julkiseen keskusteluun. Keskolla on huomattu, se haluttu siirtyä tiedolla johtamiseen, on tehty strategisia päätöksiä, on tehty semmoisia rekrytointeja, että on saatu ihmisiä tiimiin, jotka ymmärtää, että miten tällaista pumppua rakennetaan. Ja sitten niiden ihmisten mukana tulee sitä osaamista ja toisaalta tulee myös lisää kunnianhimoa, että et mitä me tehdään. Et mä ajattelen, että siinä on semmoinen tietyllä tavalla semmoinen vetoketjuefekti, että tulee uusia ihmisiä, jotka tuo sitä uutta tietoa ja sitten tulee sitä uutta kunnianhimoa. Ja sitten me saadaan asioita paremmin järjestykseen ja sitten me löydetään uusia mahdollisuuksia. Sitten meidän täytyy taas parantaa, että me pystytään toteuttamaan ne uudet mahdollisuudet. Mutta niin kuin siellä tietotilin päätöksessä lukee, niin me itse ajatellaan, että me ollaan ehkä 25% vasta käytetty siitä datan potentiaalista. Ja meidän tavoite on päästä 50%, mutta niin kuin sitten siellä on vielä se koko 50% kartoittamatonta, mikä mua ainakin itteeni innostaa, että mitä me päästään tekemään sitten, kun me sinne päästään. Joo. Ihan siis todella mielenkiintoista ja erityisesti just se, että puhuit noista rekrytoinneista ja siitä, että tulee uusia ihmisiä, kun monesti tässä niin kuin omassakin työssä törmää siihen, että sitä asiakasdataa ja siihen on kyllä herätty, että sitä pitäisi alkaa kehittää ja käyttää ja hyödyntää ja dataa on kaikkialla, mutta just se, että miten sitä otetaan käyttöön ja sitten sitä lähdetään niin kuin siellä sisäisesti olemassa olevilla resursseilla, olemassa olevalla osaamisella ja toki konsulttien avulla sitten ehkä, kuten vaikka me, niin tullaan sinne ja niin kuin autetaan siinä, mutta se on tosi paljon hitaampaa kuin sitten se, että otetaan oikeasti, niin kuin tehdään tietoinen päätös, että rekrytoidaan ihmisiä, jotka tietää siitä ja sittenhän se on niin kuin, just niin kuin sanoit, että sitten se lähtee ruokkimaan itse itseään, niin ihan siis tosi jotenkin oivaltavaa ja kertoo siitä, että te olette oikeasti kaupan alan edelläkävijöitä. Varmaan niin kuin, ei pelkästään kaupan alan, vaan oikeasti Suomen kentässä yksi parhaista tällä hetkellä. No, siihen me ainakin pyritään. Se on ihan selkeä tietoinen strateginen päätös, että me halutaan hyödyntää dataa paremman asiakaskokemuksen rakentamiseen ja sitten toisaalta myös sen sisäisen tehokkuuden rakentamiseen. Ja sen takia ehkä vähän sama, mitä mä sanoin aikaisemmin, että design kuuluu kaikille, niin myös data kuuluu kaikille, että jos me mentäisiin vaan sillä strategialla, että me rekrytoidaan niitä huippuosaajia, jotka sitten pystyy tuomaan sitä tietoa ja käsittelemään sitä dataa, niin meiltä loppuisi aika nopeasti muskelit kesken ton datamassan kanssa. Että jos miettii, että meillä on 4,5 miljoonaa käyntiä digitaalisissa kanavissa viikoittain ja meillä on 800 000 asiakaspalauteinstanssia vaikka, niin tämmöisten määrien pureskeleminen, niin se ei ole vaan yhden tai kahden ihmisen vastuulla, vaan että me niin kuin samaan aikaan me mietitään, että minkälaisia osaajia me tarvitaan, niin sitten se toinen puoli on se, että miten meidän ihmiset, jotka jo tekee niitä päätöksiä, tekee sitä työtä arjessa, niin miten he voisivat ottaa sitä dataa siihen olemassa olevaan työhönsä entistä tehokkaammin käyttöön. Ja jos me saadaan sitä niin kuin kertautuun sitä osaamista, kun meillä on tosi paljon työntekijöitä, niin silleen me saadaan kaikista paras hyöty siitä datasta irti. Miten sä näet sen teidän niin kuin sisäisen just organisoitumisen ja pumpun ja osaamisen? Teillä on useampi instanssi tai organisaation osa, jotka tuottaa sitä dataa, jotka käsittelee sitä raakadataa. Sitten on tavallaan osioita, jotka hyödyntää sitä dataa ja sitä kautta rakentaa sit niitä vaikka verkkopalveluja tai verkkokauppoja sit sen mukaan. Mutta miten sä näet sen, miten teillä on organisoiduttu tämän ympärille? Toki toi, että data kuuluu myös kaikille tietyiltä osin ja sen osaamisen kehittäminen varmasti niin kuin on siinä avainasemassa, että osataan antaa ihmisille niitä oikeita paikkoja löytää sieltä datasta sitä omaan työhön merkityksellistä asiaa. Mutta
miten se teillä rakentuu? Miten te teette ton kaiken? Niin kuin no, mulla ei ole mitään valmista reseptiä, se rakentuu koko ajan. Et ehkä siellä pohjalla on ihan ekana se, että missä se data on, että se on fiksusti saatavilla, se on fiksusti käytettävissä ja sitten ennen kaikkea se on turvassa. Se on ehkä se ensimmäinen asia, että kun sitä dataa aletaan laittaa jonnekin, niin me puhutaan kuitenkin asiakkaiden niin kuin hyvin semmoisista jopa niin kuin intiimeistä asioista. Että jos mä saisin sun ostodataa, niin mä tietäisin sun elämästä varmaan aika paljon. Mm. Niin ensinnäkin se, että se on sellaisessa muodossa, että me voidaan sitä käyttää, mutta sellaisessa muodossa, että se ei missään tapauksessa pääse ulos sieltä systeemistä ja se pysyy anonyyminä. Että se on ihan se baseline. Ja sitten meillä on kaikki tämmöinen niin kuin tilastollinen data, mistä pääsee kattoon, erilaisia lukuja, mistä kuka tahansa pääsee katsomaan niitä. Sitten meillä on tämmöiset dedikoidut analyytikot, jotka pyörittää sitä dataa, tekee erilaisia analyysejä, tekee suosituksia sen pohjalta, raportteja, ennusteita, mitä ikinä. Sitten meillä on Insight-tiimi, joka kerää asiakasymmärrystä tosi laajasti myös tämmöisen niin kuin ostodatan ympäriltä. Esimerkiksi käsittelee asiakaspalautteen kautta tulleita nostoja, trendejä, NPS-mittareiden tai muiden tällaisten asiakaskokemusta mittaavien mittareiden tuomia signaaleja. Ja sitten hakee toisaalta myös ulkoisista trendiraporteista ja lähteistä ja muista dataa siihen päälle. Sitten meillä on meidän asiakasyhteisö, K-kylä, missä on 21 000 asiakasta, mikä on sekin ihan mieletön määrä. Ihana K-kylä. Mistä, joo, K-kylä, mistä me saadaan just, tehdään esimerkiksi tämmöisiä erilaisia barometreja, mitkä mittaa asiakaskäyttäytymistä, niin sieltä me saadaan vastaajia, jotka on meidän asiakkaita, mutta siellä on paljon ihmisiä, jotka asioivat tietysti tosi laajalti, että saadaan laajalti mielipiteitä erilaisilta ihmisiltä. Niin täältä, eli tulee niin kuin tämmöistä perinteistä analytiikkaa, sitten tulee Insight-tiimiltä tietoa ja sitten me tehdään ihan käyttäjätestausta, kun me kehitetään näitä palveluita. Et ne on ehkä tämmöinen kolme semmoista eri tasosta tämmöistä, kun sä puhuit tästä organisoitumisesta, että mistä me voidaan käyttää sitä dataa. Ja sitten näiden siitä yhteen tulemasta me aletaan sitten saamaan niitä varsinkin uusia ajatuksia. Onko teillä niinku sitten, jos ajatellaan vaikka teidän verkkopalvelujen kehitystä tai sitten sinne niinku vaikka uusien palvelukonseptien kehittämiseen, nämähän on tavallaan kaksi aika ääripäätä tietyllä tavalla, niin onko teillä myös siinä niinku semmoista synergiaa ja teette yhdessä, onko teillä siihen jotain organisoitumista vai onko sitten niinku niihin omat tiimit esimerkiksi, että on niinku verkkokauppatiimi tai jotain vastaavaa, joka sitten pureksii sitä nimenomaan sinne verkkokauppamaailmaan tai toisinpäin sitten sinne, kun mietitään vaikka sinne. Toki nyt puhuttiin digitaalisesta designista ja näin, että miten se teillä organisoidutaan sitten näiden eri tavallaan kanavien ympärille esimerkiksi, vai onko se nimenomaan kokonaisvaltainen asiakaskokemus ja siihen tietysti varmasti pyritään, mutta onko siihen jotain reseptiä, että kuinka se handlataan? Ei mulla ehkä resepti antaa, mä voin kertoa meidän kokemuksista, että meillä on lähtökohtaisesti kaikilla digitaalisilla kanavilla on oma tuotetiimi, joka kehittää just sitä kanavaa. Ja sitten näiden kanavien designerit, niin he on mukana myös tekemässä sitä konseptointityötä, eli ei ole erikseen palvelumuotoilijoita, jotka tekee uusia asioita. Me ollaan tämmöinen tehokas, kompakti tiimi, joka tekee end-to-end sieltä konseptoinnista sinne tuotantoon asti. On sitten toki projekteja, joissa joku ottaa vähän semmoisen dedikoidumman roolin vaikka sen uuden kehittämisessä. Sitten meidän Insight-tiimi tekee tosi laajasti eri kanavien välillä, eli he ei ole dedikoitu mihinkään yhteen kanavaan ja designin puolella me kanssa synkataan eri kanavien välillä tosi aktiivisesti. Nyt toista sun kysymys, niin katkesi ajatus kesken. Että millä tavalla ollaan organisoiduttu sen ympärille, että on ne verkkokauppapuolen tiimit tai muut ja sitten on vaikka ne palvelujen konseptoijat, että onko siinä tosi vahvaa synergiaa jotenkin ihan tietoista organisoitumista vai se, että on ne nimenomaan dedikoidut tiimit niiden eri palvelujen eri kanavien ympärille, joilla sitten pyritään tuomaan se yhtenäinen asiakaskokemus, eikä vaan se, että se on sen tietyn kanavan asiakaskokemus, joka sieltä nousee ja jota kehitetään. Joo. No meillä menee ehkä silleen just, että yksi tiimi tekee end-to-end ihan sieltä uuden kehittämisestä sinne tuotantovaiheeseen, mutta enemmän se on siitä asenteista kiinni, että miten me suhtaudutaan tiettyihin projekteihin, että kun meillä on dataa jostain käytössä olevasta palvelusta, niin me tietenkin optimoidaan sitä asiakaskokemusta siinä palvelussa sen datan pohjalta jatkuvasti.
Mutta sitten kun puhutaan niistä ihan uusista palveluista, niin sitten se vähän muuttuu, koska se data, mitä me saadaan jostain palvelusta, niin se on aina historiadataa. Mm. Ja se ei kerro meille, että mihin meidän pitäisi mennä seuraavaksi, jos me kehitetään ihan jotain kokonaan uutta. Niin silloin siinä tulee avainasemaan se, että meidän pitää oikeasti tuntea ne meidän asiakastarpeet, meidän asiakkaiden arki. Mm. Et mitkä on ne ongelmakohdat, joihin he kaipaa ratkaisuja. Mm. Ja sitten sen datan pohjalta, sen insightin pohjalta, sen niin kuin laadullisen datan pohjalta me pystytään alkaa hahmottamaan, että miten me voitaisiin ehkä ratkaista nämä tarpeet jollain ihan uudella palvelulla. Ja sitten meidän totta kai pitää mennä testaamaan niitä ja tosi monesti me testataan tuotannossa, jos se on semmoinen asia, mitä me voidaan testata jossain olemassa olevassa palvelussa. Mutta sitten jos me tehdään ihan jotain uutta, niin sittenhän meidän täytyy lähteä tämmöisen niin kuin konseptitestauksen kautta niiden asiakkaiden luo. Mutta tämäkin on semmoinen matka, missä me ollaan siellä vaiheessa, että ei olla vielä kräkätty sitä, mutta sitten just kokeilujen kautta, niin kyllä me koko ajan löydetään niitä keinoja, millä me sitten saadaan niitä palveluita, mitkä tekee asiakaskokemuksesta parempaa. Niin ja toi varmaan vaatii organisaatiolta myös sen tavallaan semmoisen sietämisen siihen, että tehdään niitä kokeiluja, voidaan epäonnistua. Totta kai yhtä lailla onnistuakin, mutta että tavallaan sallitaan se, että kokeillaan tämmöistä ja testataan ja muuta. Että kyllähän se kertoo myös organisaation kulttuurista ja siitä rohkeudesta heittäytyä ja kokeilla jotain uutta ja oikeasti löytää niitä väyliä. Että tuntuu, että sitäkin aika vähän nykyään tehdään kuitenkin mittakaavassa sitten, jos miettii suomalaista yrityskenttää, että uskalletaan oikeasti testata ja kokeilla uusiakin juttuja ja olla alttiita sille, että ehkä mennäänkin välillä vikaan, mutta... Tai sitten me ei niin kuin aina muisteta puhua niistä, kun me testataan. Mm. Että mä mietin, meillä Keskolla semmoinen kokeilumenestystarina, niin se on esimerkiksi noi Voltin pikatoimitukset, että sekin lähti kokeilusta. Mm. Ja sitten me huomattiin, että tähän resonoi asiakkailla tosi hyvin ja sitten sen jälkeen lähdettiin rakentamaan sitä varsinaista palvelua siihen. Mm. Ja sehän on ollut asiakkaiden tosi tosi rakastama palvelu. Ja sitten meillä on toisessa ääripäässä, meillä on kokeiluita, mitä meillä tulee roadmapilla. Sitten me testataan niitä pienesti ja me todetaan, että tämä niin kuin nyt meni ihan vihkoa, että asiakkaat ei ottanut tätä ollenkaan käyttöön, että me oltiin ymmärretty se konteksti väärin. Mm. Ja varsinkin sellaiset kokeilut on semmoisia, mistä me ehkä sitten niin kuin unohdetaan kommunikoida, että hei, me säästettiin nyt näin paljon kehitysrahaa, kun me todettiin tämä hypoteesi vääräksi ja me ei lähdetty testaamaan sitä sitten vasta siellä tuotannossa. Totta, joo, ihan totta. Mutta varmasti kaiken... avain ja sellainen kaiken keskiössä ehkä on se tiedon jakaminen ja se kommunikointi. Ja myöskin mä tiedän, että teillä myöskin paljon tehdään tätä verkoston välistä datan jakamista ja niiden kokeilujen ehkä jakamista ja sellaista varsinkin tiedon jakamista. Niin kerrotko vähän vielä siitä? Joo. No tietysti siellä pohjalla on se meidän data, joka on saatavilla kaikille, että kuka tahansa voi hakea tunnukset sinne raportointipalveluun ja käydä katsomassa eri kauppojen ostodatoja ja muita tällaisia. Mutta silloin kun me tehdään kehitystä johonkin ja siihen liittyy dataa, niin me tietysti aina ensimmäisenä mietitään sitä asiakasta, että mitä asiakas hyötyy siitä, mutta sitten me tosi nopeasti mietitään, tai ei nyt voidakaan tehdä kehitystä, jos ei me mietitä sitä liiketoimintahyötyä, eli aina se asiakasarvo ja liiketoiminta-arvo. Mutta sitten kun meillä on kauppiaat, jotka on kuitenkin niitä, jotka mahdollistaa koko tämän päivittäistavarakaupan, niin sitten kauppiaan pitää saada siitä hyötyä. Ja sitten meillä on kumppaneita, niin kuin tavarantoimittajat, joita ilman myöskään ei olisi tätä. Niin meillä on tämmöinen win-win-win-win-malli, että miten, kun me tehdään joku investointi, niin miten se työ tuottaa hyötyä kaikille näille toimijoille tässä mallissa, koska se on mahdollista. Toi on jotenkin silmiä avaavaa, että niin kun ei tarvitse pitää sitä dataa myöskään itsellään, vaan oikeasti jaetaan sitä ja siitä on lisäarvoa kaikille. Ja myöskin te saatte varmaan sit sieltä ihan vastavuoroisesti tietoa sieltä niin kun kumppaneilta ja verkostoilta, sitten, jota te pystytte hyödyntämään taas siinä omassa tekemisessä. Näin ainakin oletan, että sieltä tulee myös sitä palautetta ja... On varsinkin tavarantoimittajilta, niin tulee hirveän paljon kokemuksia, että mikä on toiminut maailmalla jossain muilla markkinoilla, mitä me voidaan peilata. Ja sitten kauppiaiden kanssa on ihan mahtavaa sparrata, että niin kun, varsinkin kun siellä on niin kun rinnalla on se, että me nähdään datasta tietyt asiat, mutta sitten kun meillä on kauppiaat, jotka on tehnyt sitä ihan mielettömän kauan, niin heillä on se jotenkin niin kun perstuntuma siihen arkeen, se semmoinen niin kun barometri, että niin kun, miten se sanoo, tuollainen niin kun ovipumppuindeksi, että käykö kauppa vai ei, niin siinä
siinä ehkä se palaa taas tähän, että miten me naitetaan yhteen kvantitatiivinen data ja kvalitatiivinen data ja niin kuin saadaan se luuppi pyörimään, että me nähdään numeroista, että niin kuin meneekö asiat oikeaan suuntaan vai ei ja missä pitäisi korjata, mutta sitten kun me ollaan tekemässä sitä korjausta, niin me ei voida tehdä sitä ilman, että me oikeasti puhutaan niiden ihmisten kanssa ja saadaan se kvalitatiivinen data. Ja sitten kun me tehdään se asia oikein, niin sitten me taas aletaan näkemään sieltä kvantipuolelta, että rupesiko se näkymään numeroissa se, mitä me tehtiin. Joo. Viisaita sanoja. Paljonhan te teette jo hyvin, niin kuin sanoitkin, että paljon on vielä tekemättä, mutta paljon siellä on jo taustalla sitä hyvää kokemusta ja myöskin just niitä tärkeitä kokeiluja ja onnistumisia. Miten sä näet tulevaisuuden? Mainitsit tuossa, että toinen 50%, jos siihen 50% siitä datan hyödyntämisestä päästään nyt siitä nykyisestä 25, niin vielä jää se 50%. Niin miten sä näet tulevaisuuden? Mitä siellä on vielä otettavissa tai mihin tämä asiakasdata ja asiakaskokemus on menossa? Miltä se esimerkiksi teillä näyttää? Mihin pitäisi kiinnittää huomiota tai mihin sä näet, että se toinen puoli, se 50%, mitä sanoit, että se sua innostaisi tietää, mitä siellä on, niin mihin sä itse tähtäät? No siellä on tosi paljon, että nyt niin kuin sanoin, että me ollaan tosiaan vasta siellä 25%, että nyt meidän pitäisi ensin vielä kiriä sinne 50% asti. Ja siinä mä luulen, että on tosi paljon ihan semmoista vielä perustekemistä, että me saadaan hyödynnettyä eri kanavista vaikka ristiin dataa entistä paremmin niin, että asiakas oikeasti saa just häntä palvelevaa tietoa ja kauppiaat saa just hänen kauppaansa palvelevaa tietoa. Että me tietenkin kehitetään tosi paljon myös kauppojen niitä sisäisiä työkaluja, mitkä varmistaa vaikka sitä, että hyllyssä on just sitä tavaraa, mitä just sen kaupan asiakkaat haluaa ostaa ja sitten toisaalta, että ei tule hävikkiä. Et kyllä mä sanoisin, että entistä parempi kohdentaminen on ihan selkeästi se, mitä vielä tässä niin kuin ollaan rakentamassa. Että sieltä tullaan saamaan tosi paljon hyötyjä ja nyt on ihan hirveän kiinnostavaa nähdä, että mitä tekoäly tuo tähänkin peliin mukaan. Että kun se alkaa olemaan nyt siinä vaiheessa, että ei tehdä enää niitä pelkkiä ensimmäisiä pokkeja, vaan että pystytään alkaa saamaan sitä osaksi niitä prosesseja. Meillä on oma tekoälytiimi, niin se on tehnyt tätä jo jonkun aikaa. Ja nyt aletaan olemaan just siinä rajalla, että mitä asioita kannattaa tehdä manuaalisesti. Osa asioista kannattaa edelleen tehdä manuaalisesti ja tekoäly on kuitenkin aika energiaintensiivistä, niin ja sitten ei pelkästään se, että kun se meidän data on siellä jossain pilvessä, niin se, että se on siellä, niin sehän ei niinku maksa, että se lojuu siellä. Mutta heti kun me aletaan ruksuttaa sitä, niin sitten rupeaa maksaa niinku tosi moni asia. Niin se, että miten me myös tehdään vastuullisesti asioita silloin, kun me käytetään sitä dataa myös niinku ihan tämmöisen niinku ympäristö- ja kustannusnäkökulmahallinnassa, niin tämmöisiä asioita me joudutaan sitten kanssa miettimään, niin kuin just sä mainitsit tämän tämmöisen niin kuin datan kultakuumeen, että me ei vaan niin kuin suinpäin rynnätä sinne, että hei, nyt meillä on tämä kaikki data ja me voidaan jokaiselle asiakkaalle laskea joku hänen just henkilökohtainen juttunsa, koska sillä on hinta, että me tehdään se. Niin meidän täytyy saada siitä sen niin paljon arvoa, että meidän kannattaa tehdä se ja tunnistaa ne kohdat, missä meidän kannattaa tehdä se. Ja se arvo ei ole pelkästään sitä, että meillä kassa kilisee, vaan se on nimenomaan just sitä niin kuin asiakkaan arvoa ja kauppiaan arvoa ja kumppaneiden arvoa ja sitten vielä se niin kuin ympäristön arvo, että meidän pitää kaikki nämä asiat miettiä koko ajan. Eikä ole helppoa no ei. Miettiä näitä kaikkia. Ei, mutta kyllä siellä on paljon mahdollisuuksia, että jos niin kuin ottaa semmoisen aikakoneen hypyn eteenpäin, niin se, että nyt me joudutaan niin kuin hirveän paljon vastuuttaa asiakasta siitä, kun mietit, että mitä kaikkia käyttöliittymiä sä käytät päivittäin, niin sä joudut itse tekemään aika paljon semmoista, että sä valitset tuolta ton ja tuolta ton. Niin mä uskon, että se tulee muuttumaan tosi paljon automatisoidummaksi se asiakaskokemus, mutta millä aikataululla, en osaa sanoa, mutta et näitä asioita me koko ajan mietitään ja peilataan. Ja just toi tekoäly, että miten paljon se voi tuoda teidänkin sillä datamassalla ja kaikilla niillä kosketuspisteillä, niin siellä on varmaan aika paljon otettavaa. Onko teillä nyt jo niin kuin tekoälyn joku strategia tällä hetkellä tai jotain sellaista linjanvetoa, tai onko se jo osa teidän päivittäisiä prosesseja esimerkiksi teidän tiimissä? Tai? No on se ollut, ja se on ollut itse asiassa jo aika pitkään. Keskolla on ollut tämmöinen KAI-tiimi jo jonkun aikaa, joka on kehittänyt tekoälyä osana meidän
digitaalisia palveluita, on kehittänyt sitä, että miten me käytetään tekoälyä vastuullisesti. Eli nyt kun kaikki tulee tämän tekoälytiimin kanssa, että hei, minä etunenässä, että hei, meillä olisi tämmöinen hieno uusi juttu, voitaisiko me tehdä tätä, ja sitten on silleen, että no, kyllä me jo 2 vuotta sitten mietittiin tätä, mutta että sitten niitä mietitään tietysti koko ajan uudestaan, kun teknologia kehittyy. Mm. Mutta edelleen ollaan siinä tilanteessa, että asioita kannattaa vielä ratkoa monilla muillakin tavoilla. Hmm. Kyllä. Vielä tähän nyt loppuun heittäisin sulle semmoisen haasteen, että nyt kun mietitään tätä teidän setupia, että ollaan tosi organisoiduttukin hyvin sen asiakaskokemuksen ympärille, ja se asiakasdata on kuin luonnollinen osa sitä asiakaskokemuksen kehittämistä, ja teillä selkeästi niin kuin strateginen linjaus, niin kuin sanoitkin, siihen panostetaan, siihen investoidaan. Niin minkälaisia ajatuksia ja vinkkejä sulla on sellaisille, jotka nyt tällä hetkellä vaikka painii siellä omissa organisaatioissaan tämän niin sanotusti tämän sillan rakentamisen kanssa, että miten asiakasdata ja asiakaskokemus ihan aidosti tuodaan niin kuin lähemmäs toisia, miten sitä saadaan niin kuin sellaista sanotaan rutiininomaista, että se asiakasdata ihan oikeasti palvelee sekä just sitä asiakaskokemuksen kehittämistä, mutta myös sitä liiketoimintaa. Tässä on paljon vielä. Meillä on, niin kuin sanottu, meillä on sitä dataa, mutta miten sitä lähdetään rakentaa sitä koneistoa? Minkälaisia vinkkejä ja ajatuksia jakaisit? No ehkä ihan ekana mä sanoisin, että se tavoite pitää olla kirkkaana mielessä, että mitä me halutaan tehdä, mihin me halutaan päästä. Että osataan nähdä se metsä puilta, eikä vaan niin kuin lähdetä optimoimaan joka ikistä puuta siellä. Koska niin kuin kaikki tietää tämän klassisen esimerkin, että jos sä kysyt ihmisiltä, että mitä ne haluaa, niin ne sanoo, että ne haluaa nopeampia hevosia. Että jos me tehdään tulevaisuuden palveluita, niin meidän pitää olla siellä ihmisten arjessa katsomassa, että mitä tarpeita siellä on, mitkä ei ole vielä ratkaistu. Ja sitten me voidaan hyödyntää sitä meidän omaa dataa ja miettiä, että miten me voitaisiin ratkaista niitä. Mutta se data ei kerro meille sitä vastausta, vaan se meidän ymmärrys niistä meidän asiakkaista ja sitten toisaalta näistä niinku uusista mahdollisuuksista, mitä tulee vaikka uuden teknologian mukana, niin niiden yhteensaattaminen kertoo ne mahdollisuudet. Hmm. Eli tarvitaan sitä laadullista myös, että data ei ole se, vaikka nyt sitä kultakuumesta puhuttiin ja se mainittiin, mutta data yksinään ei ratkaise asioita, vaan tarvitaan myös sitä ymmärrystä ja sitä nimenomaan sitä enemmän ehkä perinteisesti ajateltu sitä design-puolen osaamista myöskin ja sitä sellaista laadullista tarkkailua ja ymmärrystä, syvällisempää ymmärrystä. Et ehkä mun toinen nosto tästä olisikin se, että just miten luodaan ne käytännöt siitä, että se laadullinen data ja määrällinen data. Joo, et miten luodaan ne käytännöt, että laadullinen data ja määrällinen data lähtee semmoiseen feedback loopiin, että kun me löydetään jotain siitä määrällisestä datasta, niin sitten me kaivetaan sitä syytä sen laadullisen datan kautta ja keksitään niitä parannusmalleja ja sitten niin kuin taas peilataan sinne määrälliseen dataan ja miten me saadaan se pyörimään se, että me oikeasti myös otetaan aikaa sille kehittämiselle, että ei olla semmoinen linjaorganisaatio, joka vaan pullauttaa uuden featuren perästä, vaan lähtee kehittämään asiakaskokemusta. Kyllä, ja kokeilujen kautta. Ihanaa huomata, että olette näin edelläkävijöitä ja olkaa sitä jatkossakin. Näyttäkää muille suuntaan ja tosi paljon onnea toivotan tähän kaikkeen uuden handlaamiseen. Toivottavasti pääsette sinne 50 pinnaan ja vielä sen yli tässä. No, kyllä mä ihan varmasti vuosina päästään. Että nyt just on ollut ihan huomata, että tietysti kun markkina on mikä on, niin sitten meille hakeutuu ihmisiä, jotka näkee sen arvon siinä, että kun on toi valtava datamassa, että mitä kaikkia mitä mahdollisuuksia siinä on, koska se pystyy vaikuttaa just siihen ihmisten arkeen, että miten ihmiset pystyy helpommin hoitaa heidän päivittäistavaraostoksiaan, muita elämän tärkeitä ostoksia. Kyllä, ja keskolla kun on töissä miettimässä tuommoisia asioita, niin voi varmasti tietää sen, että suurimpaa osaa suomalaisista se jollain tavalla vaikuttaa ja iskee. No siis todella suurimpaa osaa suomalaisista, että mä joskus niin kuin sillä hämmennyin, kun mä rupesin etsiin tämmöistä niin kuin perinteistä funnelia, että miten meidän asiakkaaksi tullaan. Ja sitten mä tajusin, että meidän asiakkaaksi tullaan lähes automaattisesti, koska melkein kaikki suomalaiset on meidän asiakkaita. Ja sitten me enemmän pelataan vaan sillä keskittämisasteella, kyllä, että kuinka moni sitten niin kuin arjessaan käy missäkin kaupassa. Kyllä. Hei, äärettömän mielenkiintoista kuulla Keskon tarinaa asiakasdatan ympärillä ja sitä, miten se on oikeasti otettu sinne
liiketoiminnan keskiöön. Kiitos, kun tulit jakamaan ajatuksiasi. Onnea tuleviin koitoksiin myös sen tekoälyn saralle sitten. Toivottavasti kuullaan niistäkin lisää. Kiitos. Kiitos.